on tullut niin paljon leffoja, jotka on käsitellyt tota niin kuin keinoälyä ja dystopiaa ja kaikkea tämmöistä tuossa välissä. Et tietyllä tavalla siinä on se semmoinen niin kuin informaatiosisältö, mikä on tullut omiin aivoihin. Niin sitten tuossa, kun palataan siihen Blade Runner-maailmaan, niin se tuntuu siltä, että no tämä maailma on jotenkin jäänyt vähän niin kuin ajasta jälkeen. Mutta loppujen lopuksi ei. Et mä oon tullut siihen tulokseen, että ei se oikeastaan ole. Että niin kuin siinä on tosi paljon semmoisia jänniä, niin kuin, jos otetaan vaikka niin kuin replikantit esimerkiksi. Että minkälaisia ne on siinä ekassa elokuvassa, ne niin kuin replikantit, mitä me tavataan, jotka on niin kuin semmoisia yleisölle annettuja replikantteja. Nehän on äärimmäisen älykkäitä ja ne on tosi semmoisia niin kuin kiehtovia ja monimutkaisia, semmoisia niin kuin tietyllä tavalla semmoisia vähän niin kuin yli-ihmisiä. Why are you staring at this, Sebastian? Because you're so different. You're so perfect. Et sehän on just kuvaava se kohtaus, kun se tota noin pääreplikantti, mikä se nimi on, onko se Roy? Roy Batty, joo. Roy Batty soittaa siitä niin kuin shakkiliikkeestä sille Tyrellille. Et sehän on pelannut, Tyrell on pelannut shakkia sen niin kuin oman pääsuunnittelijansa kanssa, oliko se pääsu vai joo, jotain? Joo, tai siis niin, joo, joku tämmönen kuitenkin. Niin. Ja sit se aina häviää se tää niinku suunnittelija, mut sit Batty vaan tekee jonkun semmosen ihme supersiirron, joka saa sen Tyrellin mielenkiinnon. Eli ne niin kun, verrattuna sit taas tohon uuteen Blade Runner, niin kun kattoo sitä niin kun koota esimerkiksi, niin sehän on siis tietyllä tavalla vaan niin kun, siis tosi tylsä tyyppi. Siis semmonen niinku, siis silloin se, niin kun, se on täysin tyytyväinen, että sille annetaan semmosia niinku pikkusia bonuksia siitä työstä, semmosia niinku, että niistä se on jännä se niinku obey-teema, joka tossa, että nyt replikantit on semmoisia, että ne tottelee, mutta samalla niistä menetetään se, että ne oikeasti on semmoisia niinku oikeasti olemassa olevia. Että se niin kuin, ja toinen kuvaava on sitä Koon niin kuin sielun elämästä on se, että kun se on siellä muistopaikassa, ja sitten se luulee, että niinku se oikeasti on se replikantti, joka on syntynyt, niin se ensimmäinen reaktio on niinku raivostuminen. Koska sen koko elämä sillain niin kuin hajoaa palasiksi. Mm. Ja sehän tietyllä tavalla ottaa siinä niin kuin ekassa kohtauksessa, kun se menee sen Baltista esittämän replikantin luo. Se sanoo sille niin kuin sen, että niin kuin, miten se menee se dialogikohtaus siinä. Jotenkin niin, että se Baltista sanoo, että niin kuin jotain, siis jotain sanoo sille. Ja sen Koon vastaus on se, että no, sulle käy näin ja meille ei käy näin, koska me totellaan. Että niinku, se on se meidän niinku virtue, on se obedience. Niin, ja sittenhän se tietyllä tavalla on se niinku Koon matka kohti sitä niinku muuttumista ikään kuin oikeaksi replikantiksi. Eli semmoiseksi, mitä, niinku, mitä se Tyrell ehkä on tarkoittanut niiden olevan. Joka on semmoinen niinku oikeasti semmoinen. Niinku, mun mielestä se on tosi mielenkiintoinen, koska siinä näkee sen, niinku, että se keinoäly on sillain niin kuin sen obedience-koodin avulla saatu semmoiseen pakettiin, ja sitten se alkaa niin kuin pikkuhiljaa sillain rakoilla. Ja siis toinen esimerkki siitä on se Love. Would it be possible to reschedule this call, please? Joka on sen tota noin Jared Leton esittämän henkilön. Neander Wallace. Mikä Neander? Neander Wallace. Siinä on hyvä nimi lapselle, Neander. niin kuitenkin. Sen tää niin kuin assistentti. I'm here for Mr. Wallace. Follow me. Niin siinähän on se kohtaus, että sillä on nimi. Se sillai niinku erikseen vielä sillai niinku korostaa sitä, että he must like you, he gave you a name. Että se on niinku Love ja se nimi on Love. Joo. Ja sitten se niinku siinä kohtauksessa, siinä lopussa, kun se on mukamas tappanut sen Koon, niin sehän sanoo sillai niinku, että I am the best. Että se on niinku se niinku tietyllä tavalla siellä niinku obedience-hierarkian huipulla oleva replikantti. Ja se obedience on mun mielestä muutenkin jännä teema siinä, koska se Lovehan sanoo sille Robin Wrightin esittämälle poliisipäällikölle, että se vaan sitten valehtelee sille Neanderille siitä, että se niinku tappaa sen. Mm. Että niinku se kuitenkin pystyy ylittämään sen jossain määrin. Että se obedience-koodi mun mielestä oli semmoinen niinku mielenkiintoinen trick, koska sen,
se on jotenkin siis mun mielestä temaattisesti tosi hauska idea sillä, koska ekassa ne replikantit on semmoisia niin kuin villejä, vapaita, älykkäitä, monimutkaisia. Ja tossa ne on semmoisia niin kuin kahlittuja.